Kaikki alkaa metsästä ja uudesta alusta. Kun taimikko istutetaan, syntyy tulevaisuuden metsä, hiljainen lupaus siitä, että tänne kasvaa ajan myötä jotakin vahvaa ja kestävää. Pieni taimi on aluksi hauras, mutta valon, veden ja ravinteiden avulla se lähtee kohti latvusta, kohti omaa paikkaansa metsässä. Vuodet vierivät, vuodenaikojen kierto tekee työtään, ja vähitellen ohut verson alku muuttuu rungoksi, jonka vuosirenkaisiin piirtyy jokainen kesä ja talvi. Metsää hoidetaan, jotta se kasvaa terveenä ja elinvoimaisena. Hoidossa on kyse huolenpidosta, annetaan tilaa parhaimmille puille, raivataan taimikkoa, tehdään harvennuksia ja varmistetaan, että metsä pysyy monimuotoisena ja kestää myrskyt. Puu kaadetaan, valittu runko kaadetaan hallitusti ja turvallisesti. Oksat karsitaan, jotta rungosta tulee puhdas ja käsiteltävä. Runko katkotaan sopiviin mittoihin tukeiksi. Perinteinen suomalainen metsuriosaaminen on sitkeää, turvallisuutta kunnioittavaa käsityötaitoa, jossa metsä luetaan oikein ja puu kaadetaan hallitusti. Tässä on Lokarinen lännen riisukosta olen kulkenut. Tukit siirretään metsästä kuljetusta varten mahdollisimman kevyesti maastoa säästäen. Tällä kertaa auto, köysi ja pulkka oli paras vaihtoehto. Aikaa missä olen käynyt Näpiuttissa, Lousissa, Retlaatsissa, Miamiissa. Olen kulkenut merta ja mantereita ja Alaskan tuntureita. Ja kaikkialla hulivilityttäret muistaa lännen lokareita. Sahalaitos muuttaa tukin laudoiksi ja lankuiksi, raakapuusta tulee aihio, joka siirretään kuivatukseen. Puu kuivataan hallitusti, jotta se pysyy mittatarkkana ja kestävämpänä. Tämä on aikaa vievin työvaihe. Kuivauksen jälkeen aloitetaan leikkuulaudan työstö. Pinnan epätasaisuudet poistuvat ja puun syykuvio alkaa näkyä, kun lankut ajetaan tasohöylän läpi. Osat sahataan tarkkoihin mittoihin. Valitut kappaleet liimataan yhteen. Lujuus ja muoto syntyvät kerroksista ja suunnasta ja saadaan perinteinen liimapuulevy. Levy höylätään ja sahataan vielä kertaalleen ja leikkuulaudan lopullinen muoto alkaa hahmottua. Pinta silottuu, reunat pehmenevät, käyttö tuntuu jo käsissä, kun leikkuulauta hiotaan lopulliseen silöyteensä. Lopuksi puu suojataan. Usein öljyllä tai vahalla, jotta se kestää arjen ja on helppo pitää puhtaana. Ja näin metsä jatkaa kodissa. Leikkuulauta ei ole vain esine, se on pitkäaikainen hiilivarasto. Puuhun sitoutunut hiili pysyy tuotteessa vuosia, jopa vuosikymmeniä. Kun puu käytetään kestävästi ja metsät uudistetaan, syntyy kierto, jossa kasvu sitoo hiiltä ja puutuote säilyttää sen arjen keskellä. Joskus, kun katse pysähtyy valmiiseen lopputulokseen, itse kokonaisuus alkaa näyttää harhaanjohtavan yksinkertaiselta. Työvaiheiden määrä, pienet valinnat, toistot ja epävarmuudet sulautuvat yhdeksi siistiksi pinnaksi, ja matka katoaa sen alle kuin jäljet ensilumeen sulavan auringon myötä. Mutta juuri siinä matkassa on käsityyn hiljainen filosofia. Aika on muuttunut muodoksi, kärsivällisyys rakenteeksi ja tekijän huomio yksityiskohdiksi, joita ei aina osaa edes nimetä. Muista tämä seuraavan kerran, kun tutkailet perinteisen käsityön tuotoksia. Se, mitä pidät esineenä, on usein myös kertomus sarjanäkymättömiä päätöksiä ja käsillä ajattelua, jossa virheistä opitaan ja materiaalin ehdoilla neuvotellaan. Valmis työ ei vain kätke taakseen tehtyä vaivaa, vaan se myös sisältää sen.
Siihen on jäänyt jälkitekijästä ja niistä hetkistä, joiden kautta työ syntyy.